tästä järven rannasta, kun mä pääsen käänny kolmannesta vasemmalle, niin sitten mä pääsen Ruonajärvelle. Siellä on lähde ja järvi. Käydäs kattoo, miltä siellä oikein näyttää. Mä ajattelin, että jos mä olen jo kohti uimarantaa menossa, niin ei pitäisi kyllä tämmöistä mäkeä olla. Ja sitten vielä tuo äskeinen järvi näkyy tuossa vieressä. Joo, mä oon lähtenyt väärään suuntaan. Mennään vähän matkaa takaisinpäin. Tää ojan kohdalla mä olin niin vaikuttunut, kun tähän on rakennettu niin hieno silta. Että mä jatkoin tietenkin tätä vahvempaa uraa suoraan. Suoraan sitten tästä näin ja kohti tuota mäkeä. Mun täytyisi lähteä tonne päin. Sinne oikein kovin montaa polkua tehnyt. Tota mä lähdin tietysti normaalisti seuraamaan. Mutta löytyisiköhän tästä jonkunmoinen kuljettu ura. Tuolla. Siellä varmaan menee polku. Mennäs. Kääk. Puita on kaantunut polulle. Käännytäänkö takaisin? Eikö, mennään vaan. Vähän kierretään ja mennään tosta. Kattokaa nyt, tuolta mä tuli. Ja täällä on tämmönen vanha hylätty uimaranta. Eli täällä ei ole minkäännäköistä viranomaisvalvontaa eikä mitään muutakaan. Ei ole kauheasti ihmisiäkään. Joo, mä heitän simmarit jalkaan ja käy pulikoimassa.